Ei. Multa loppuu elämästä moti. Moi, mä oon ihan just Timus. Tänään pelataan pujottelupeliä. Tarkoituksena on päästä pisteestä A pisteeseen B. Molempien täytyy siis läpäistä tää läpi kerran. Ja jos sä osut tähän rautaan, täällä on sähkösokkilaitteet, jotka antaa sulle pikku pauketta siihen, vähän jännitystä. Teemme tätä niin pitkään, kunnes molemmat ovat onnistuneet tässä kerran. Tää on tosi kiva peli. Tää on erittäin jees. Brought to you by. Joo, just Timus. Noniin, no kivi, paperi, sakset, kumpi tämä aloittaa. Noniin, kivi, paperi, sakset. Pyssy, kuolit, pam. Tämä oli niin luokattoman paska juttu, että tuosta ei edes neuvotella. Sä tuut tähän näin aloittamaan tämän pelin. Happy. 3, 2, 1, boom. Noniin, ja nyt mennään. Mä en osu kertaakaan, en muuten kertaakaan napsaa. Ei, jos se napsauttaa siihen, niin mä heitän tämän ohjaimen tuonne toiseen päätyyn tätä hallia. Okay. Halli seinässä on semmoinen taikasauva, vähän niin kuin Voldemortilla. Se on Lordi Voldemort. Mennään oikeastaan aika hyvin, mitä ihmettä. En mä oon näin hyvä tässä oikeesti. Oho, mikä sieltä? Tuliko siellä? Oh. Perkele, katsokaa ei... Noin. Joo, okei, okay, no niin, osu se siihen. Ei se olekaan vielä kuin 1, 2, 3 mutkaa vielä. Vähän sama kuin sä menisit, että lähtisit pizzeriin ostamaan kebab ranskalaisella. Okei. Ei tarvi... Mä en jaksa selle kuunnella tuota paskaa. Miksi? No aivan järkyttävän kuulostaa. Sä vois sähköttää mua sen takia, että mä selitän. Totta kai mä voin sähköttää. Sano vaan. Mulla on avain. Minne? Sun sydämeen. Sekä vatsan kautta. Ai, tuo sattuu aika paljon. NYT nyt. Ja sitten mennään, tulee iso kurvi tänne oikealle, vähän niinku häkkisellä. Sitten mennään suoraan, tulee toinen kurvi, siellä on pahat tilanteet. Onneksi tää reikä on tässä tämän verran iso, että ei tarvi niinku ihan täysin täsmällisesti mennä. Niinku... Sulla on 8 sekuntia aikaa. Oi! 5 sekuntia aikaa. No ei joku 10. Oi! Aha, no niin, ja siellä vielä kilisee tankoa, joo. Alkaa huumorin loppumaan, vaanko mä... Anna mulle... Ei sulla koskaan ollut. Noniin, 3, 2, 1, ja... Käsi tärisee! Miks on hiki? Oi! Oho! 9 sekuntia, 8. Oh. Ei enää! Aikana on päättynyt. Aha! Sanna, niin mä oon tosiaan Kalle Palanderin pujottelukoulu käynyt läpi. Sinäkin? Joo, mä... Ai! Mä oon ai perkele! Mutta mä en oo käynyt mitään online-kursseja, mä oon käynyt ihan käytännön kurssi. Perkele! Mä oon tosiaan tuolla Kelo-ruka... Vittu! Eli tilanne on tämä, että tää on mahdoton tää peli. Me ei päästä tätä läpi. Joten me annetaan itsellemme 40 sekuntia aikaa läpäistä tää peli, mutta joka kerta, kun osuu tähän rautaan, niin joutuu aloittamaan peli alusta. Tää vaatii ultimaattista keskittymistä. Ai perkele! Miksi sä et voi sinne niinku ajalla tehdä sitä? Slowly, but surely. Joo, ammattimies. Miksi tänään jännittää? Häh? En mä tiedä, että se on vielä pitkällä. Miksi tänään stressaa? Paljon mulla on aikaa? No, sekunti. No, voisit katsoa se ajaa niinku oikeesti? No, 8. 8? Joo. Ei saatana. Perkele! Tuo oli enemmän kuin 8! Heitit hatusta vitun kusipää. Mä katsoin, siinä oli 8. Paskan marjat ollut 8 tuossa. Tämä on joku 15 sekuntia vielä jäljellä. Paljon siinä aikaa, jos mä kysyn, että paljon siinä aikaa. Mulla on tässä aika monta kuestia yhtä aikaa, mutta kuvata mun pitää painaa nappia, mun pitää katsoa kelloa, mutta sitten vielä katsoa, että mihin sä oot liikuttu. Mä oon mies, en mä pysty tekemään montaa asiaa yhtä aikaa. Sä kuulostat ihan Jani Sieviseltä. Mä nyt näytän sulle, miten tää homma tehdään, niin voit tehdä sitä perässä. Noniin. Ja aika lähtee 13, 14, 11, 10, 9, 8. Ja lähtee ihan kohta, mutta ei vielä. No niin, hirveä mood killeri tuommoinen ihan oikein. Ei kato mitään hätää, keskity vaan siihen. Tää on ihan niinku leipois. Ah, tätä!
Lopet. Mä teen mitään. Nyt. Bussi lähtee ihan just. Tai siis eihän mä bussilla kulje, mullahan siis taksikuski ottamassa tossa. Leppaa. Leppaa hommaa. Joo. Pittu! Pittu! Et paina sitä! Pittu! No tota, nyt ei nyt. Mitä? Mennään. Nyt on flow. Naiset ja herrat. Ollaan tultu viemään tää homma himaa. Oi oi, nyt kävi lähellä. Kirurgin kädet. Kirurgin kädet. On. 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 On! Mä olen voittaja. Mä olen voittaja. Mihin mä menen? Ei sillä mitään väliä. Mä olen voittaja. Mä voin mennä mihin mä haluan. Mä teen oman tieni. Seuratkaa minua, lampaat. Näytän teille tien. Ja ei muuta kuin matkaan. Jokin vähän niinku joulupukki. Näkkänä miten vakkaat käy mulla. On kyllä, meitä aika helvetin hittaa. Tää näyttää siltä niinku mä olisin tekemässä aivoleikkausta. Mä oon sydänkirurgi. Oot sydänkirurgi, joka myöhästyy kohta. Seuraavalta leikkauksesta. Niin. Tai enemmänkin se, että potilakille tulee joku aivoverenvuoto. Mä oon kattonut sitä sykesarjaa. Ei! Oh man. Kato, tuleeko sieltä akuankka yhtäkkiä? Kato meidän tilaajamäärä. Se on laskussa. Teikö miksi? No. En tiedä, siksi mä kysyn. Ei kyllä ole laskussa. Eikö? sori, mä missin kattoin Mauttoman kanavaa. Rock and roll. Rockaa. Buu. Tää kartaa niinku karva. Näetkö sä miten smoothisti? On kyllä aika. On kyllä smoothi siihen, että se osa kolahtaa tuohon reunaan. Kuuliko mä taas? Onhan nyt taas kuullut jotain. Taas kun sulta tuli taiteluisteli. Koita nyt pysyä siinä pujottelussa. -1 stressi, -2 stressi, -3. Tiedätkö mitä saa paljon kerralla pois? No. Lähtee ainakin 4. Siis näyttääkö, että tulinko mä ainakin karitakseen hoitotalloon ihan oikeesti? Oho, mikä kolisee siellä? Mikä se siellä kolisee? Onko se kovemmalla kuin äsken? Ei. Oho, sattuu aika paljon. Tai. Ei saa naurattaa tuo huijaamista. Noniin, 3, 2, 1, jo. Aha, ja nyt kun me mennään? Nyt me mennään. Saanko mennä? Mennään. Oikeesti onko päällä? No se on päällä jo. No voi vittu, sitten mennään. Siis se oli vaikka kuinka vaan päällä jo. No niin, oli. Siis tää on ihan turha edes yrittää. Ei voi enää voittaa. Mikä on? Pitää nyt ottaa Oho, ja sitten se kolisee siihen. Se oli väärä nappi, sori. Joo. Ei. Pääsin 4-vuotiaana tuon läpi. Mä 4-vuotiaana pelata tätä yhdellä messuilla. Oltiin isän kanssa kattomassa mönkijöitä sillä lailla. Tuo samainen peli oli siellä. Mä olin tässä ykkös lähellä huimia, että ei mitään. No joo, mutta sulla ei ole tämmöistä sähkölaattaa tässä kuumottelemassa. Kyllä mä ymmärrät 4-vuotiaana varmaan ihan vakkaat käyt, mutta sitten kun ymmärrät, kattokaa ne mun hiusrajia. Mä oon kuitenkin aika vanha mies jo. 3, 2, 1, let's go. Nyt on hienon näköistä tekemistä. Nyt tullaan vakaalla kädellä. Oho. Ei oo totta. Joo. Näkkelä mun käsi on nyrkissä. Tää osuu kohta sua. Ja sitten mennään. No niin, nyt mennäänkö mikä? Mikä? Häkkinen. Mika. Häkkinen aikanaan. Ei osunut, ei laskettu. Ei laskettu oikeesti. Keskittynyt mies. Oh, hiljaa. Onko sillä jäitä rantaa? Ole hiljaa. Onko sillä jäitä rantaa? Mä yritän oikeesti keskittyä. Joo. Ei. Oh my god. Ei osunut. Oh my god. Kattokaa miten lopussa se oli, mutta ei. Et pärjännyt. No pääsin minäkin. Eihän se nyt niin vaikea voi olla. Oi oi, hiljaa nyt täällä. Mä en sano sanaakaan. Nyt oikeesti pitää olla hiljaa. Joo, mä en sano sanaakaan. Ai ai, hissuset. Ihan hiiren hiljaa. Nyt. Tää
aika lähellä. Nyt. Nyt on aika lähellä. Siellä onko käsi tärisemässä lopussa? Nyt on aika lähellä. Nyt on aika lähellä. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Se on siinä. Yes. Se on siinä. Olette uusi maailmanmestari. Kiitos kun katsoit videon. Jätä tykkäys, tilaa kanava ja paina ylöspäin peukku ja sitten dislike ja sitten uudestaan ylöspäin, että se jää siihen voimaan. Heippa, nähdään huomenna. Moi. I'm blue, da ba di da bu dai.